Mä oon Pulkkilan Mikko Markkinointiakatemiasta ja toimin tässä toimitusjohtajana ja osittain yrittäjänä ja pyöritellään tämmöistä sähköisen markkinoinnin ja digitaalisen markkinoinnin yritystä tässä Tampereen alueella. Eli me Markkinointiakatemialla niin autetaan kaikissa sähköisen markkinoinnin ratkaisuissa. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että autetaan yrittäjiä niin Google-markkinoinnin kanssa kuin vähän oudomman Bing-markkinoinnin, eli hakukoneen parissa, sekä sitten ihan sosiaalisen median markkinoinnissa, Facebook, Twitteri. Ja tietysti rakennetaan kotisivuja ja lähtökohtaisesti ja autetaan näissä konsultoida, rakennetaan niitä kampanjoita, tehdään sitä perusduunia ja neuvotaan, että miten voidaan parantaa sitä. Tämä on oikeastaan se meidän perushomma. Homma lähti aika pitkälti siitä, että pienellä porukalla funtsaatiin sitä, että kuinka suomalaiset yrittäjät ylipäätänsä omassa tekemisessään ja omassa työssään hyviä ja kovia tekemään töitä, mutta nähtiin aika paljon parannettavaa markkinoinnissa ja pelättiin ehkä sitä kilpailua, mikä tulee kansainväliseltä markkinoilta Suomeen, ja haluttiin tavallaan lähteä auttamaan suomalaisia yrittäjiä siinä kilpailussa ja tavallaan rakentamaan oikeasti toimivaa markkinointia ja saamaan tavallaan sitä kautta sitten suomalaiset yrittäjät takaisin kilpailuun mukaan. Ja tästä pienellä porukalla yhdessä funtsattiin ja tuumattiin, että koottiin semmoinen hyvä ydinryhmä, vähän eri osaajia siihen, markkinoinnin osaajia ja myynnin osaajia, ja siitä lähdettiin sitten rakentamaan ja nyt ollaan tässä. Markkinointiakatemia on perustettu 2013 elokuussa, aloitettiin toiminta ja silloin meitä oli 4 henkeä alussa, kun tätä aloitettiin, ja tällä hetkellä meitä on 13 henkeä ja tämän vuoden liikevaihto tulee olemaan noin 1 miljoonan luokkaa ja ollaan ihan tyytyväisiä siihen kasvuun ja ennen kaikkea se on aika pitkälti vaikutusta siitä, miten me ei otettu markkinoilla ja tietysti se, että millä tavalla niin kuin ollaan sisäisesti saatu asiat toimimaan, eli kun on hyvä henki, hyvä tekemisen meininki ja oikea tavoite ja halu auttaa, niin silloin ne yleensä tavallaan vie eteenpäin, ja tässä tapauksessa on käynyt niin ja toivotaan, että homma jatkuu vielä samalla tavalla. Suurimpana haasteena mä näen tällä hetkellä sen, että me saadaan mahdollisuus näyttää, että meidän kuvio ja systeemi toimii ja että me oikeasti pystytään auttamaan. Kun ollaan tämmöinen saatu, niin useasti ollaan onnistuttu, mutta mä näen, että siinä on se ehkä suuri haaste. Ja tietysti kilpailua on ja erinäköisiä kilpailijoita, mutta tavallaan loppupeleissä laadukkaammat firmat voittaa. Että mä sillä tavalla näen, että se on se ongelma, mutta enemmänkin se, että saadaan vaan tarpeeksi mahdollisuuksia. No tähän mennessä johon pitkään ei ole tietenkään tiedä, mutta pitkälti se on välillä tuntunut ja virheitä on tullut ainakin tehtyä, että on ollut erinäköisiä asioita, mitkä olisi voinut tehdä tietysti paremmin, ja sanotaan, että ehkä se, että virheitä ei pelätä, että enemmänkin pelätään sitä sitten, ettei tehdä tarpeeksi. Vapaa-ajan merkitys on suuri, että työn pitäisi aina olla toissijainen asia elämässä, että elämässä on tärkeimpiä asioita, niin kuin perhe, hyvinvointi, läheiset ja tämän tyyppiset asiat. Työn pitäisi aina olla toissijainen juttu. Ja toivon, että ainakin suurimmalla osalla meidän työntekijöistä näin on, että silloin kun tullaan töihin, niin töissä on työasiat mielessä, ja silloin kun ollaan vapaalla, niin on vapaa-ajat mielessä, niin tällöin yleensä semmoinen hyvä balanssi säilyy. Sanotaan, että tässä kohtaa en ehkä itse ole tehnyt aina niin kuin opettanut, että saattaa olla, että varsinkin tuolla vapaalla saattaa ne työasiat välillä olla mielessä, mutta koko ajan parempaan suuntaan niin sanotusti. Mä näen tärkeimpänä sen, että on aika lähellä sitä omaa itteensä, että ei yritä olla mitään muuta mitä on, mutta ei myöskään vähemmän mitä on. Ja ehkä semmoinen rohkeus, joskus hullu rohkeus ja tavallaan semmoinen halu auttaa ja halu toteuttaa itteensä ja halu auttaa, mutta täytyy olla myös tiukka joissain asioissa,
että tavallaan tämmöisiä, mutta ominaisuuksia on niin monenlaisia ja ehkä niin kuin tärkeimpinä kuitenkin on se, että on menee niillä omilla vahvuuksilla ja käyttää niitä. Et meitä on niin monenlaisia ja monentyyppisiä, ettei ne halua tyypittää yhtä asiaa. Et mikäli on halua lähteä, niin silloin kannattaa lähteä. Ja ehkä mä nyt silleen tietysti sanoisin, että sen oman riskinottokyvyn mukaan, että mikä tilanne. Ja suosittelen sillä tavalla, että mahdollisimman vähän mitä tarvitsee ottaa omia riskejä, niin sen parempi, että sen helpommalta se tuntuu. Että kyllä yrittää aina kuitenkin antaa kaikkensa joka tapauksessa, oli siinä oma talo kiinni tai ei, niin mä ehkä sanoisin, että mieluummin niin, että oma talo ei ole kiinni, jos tämmöinen vaihtoehto on ehkä siihen lähtötilanteeseen. Muuten niin yrittäjälle ehkä sitä, että jaksaa uskoa sitä, että vettä virtaa huomennakin hanasta, jos tuntuu pahalta päivältä. Myöskin semmoista realismia ja semmoista todellisuuden tajua, että tavallaan tiedostaa, että mikä on mahdollista tai ainakin haluaa tiedostaa. Ja ei pelkää niitä virheitä, mitä tuossa tuli jo mainittua itsekin, että on tullut tehtyä. Että niitä tulee ja niitä tulee tehtyä. Että Suomessa on aika paljon tämmöinen pelkäämiskulttuuri, että pelätään, että nolostutaan itsemme tai pelätään, että tehdään virheitä tai niin edespäin. Niin ne ei kuitenkaan ole vaarallisia, vaan enemmänkin vaarallisempaa on se, ettei tee tai yritä sitten tarpeeksi. Että siitähän oikeastaan yrittämisessä on kyse, että jaksaa jatkaa matkaa, vaikka välillä vähän kaatuileekin. No, oma henkilökohtainen motto on yhdeltä yritykseltä, missä on aikana toiminut, niin se on toiminut itsellä parhaiten, lainattu suoraan. Eli tosissaan, mutta ei totisena, niin aina sillä lailla, kun pystyy se homman pitämään, niin silloin on semmoinen pieni pilke silmäkulmassa ja jaksaa mennä, jaksaa mennä eteenpäin, mutta tekee kuitenkin aina tosissaan hommat, että yrittää täysillä, niin silloin ei voi lopputuloskaan pitkässä juoksussa olla huono yleensä.